Tatu Moisio Palan Sautista, oikein hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Tervetuloa studioon. Kiitos, kiitos. Tänään on suuri päivä. Ensimmäinen luvallinen graffitiseinä Turkuun. Minkälaiset on mietteet artistilla? Mietteet on odottavat. Sitä on odotettu muutamia vuosia jo erittäin aktiivisesti. Ja tuolla noin kun kanssamaalarit tietää, että mä siihen on sotkeutunut jotenkin mukaan, niin kyselty aina törmätessä, että koska se nousee. No nyt se on noussut. Ja ensimmäiset maalauksetkin saanut jo pintaansa. Juu, monta kerrosta alla jo, ja tänään sitten juhlitaan virallisesti. No, yllättikö sua, kun urheilu- ja kulttuuriministeri Arhimäki on lupautunut tulemaan virallisesti vihkimään tämän seinän käyttöä? Eipä oikeastaan. Arhimäki on kulttuuriministeri, niin on tehnyt muutamia räväköitä vetoja, että ei ole mikään yllätys, että hän päättää sitten tulla tukemaan nuorisokulttuuria ja tämmöistä vähän ei niin korkeakulttuuriin luettavaa automaattisesti. Niin, tämä on just se, että mistä vinkkelistä kukakin katsoo. Aivan. Mutta lähdetään tästä keskustelusta nyt kuitenkin siltä pohjalta, että graffititaide on taidetta. Ja nyt mun täytyy kysyä, että sä oot 27-vuotias nuorehko herrasmies, niin koska sä oot aloittanut tämän homman? Kipinä syttyi siinä 90-luvun lopussa, että ensimmäiset tuli maalailtua siinä 98-99 ja sillä tiellä ollaan sitten edelleen. Onko sulla joku tietty tyylilaji, mitä sä edustat, kun tässä on kauheasti kaikenlaisia erilaisia tyylejä ja lajeja? No sanotaan, että mä oon tämmöinen melko perinteinen graffittimaalari, että mieltymykset menee pitkälti niihin kirjaimiin ja niiden muokkausmahdollisuuksiin, että niistä on ammennettu nyt sitten reippaasti yli 10 vuotta. Niin ja sitten kun puhutaan näistä fonteista esimerkiksi, niin siellähän on tietokonevalmistajat käynyt varkaissa aika lailla lujasti. No sanotaan, että graffititaidetta nyt on viime aikoina muutenkin lainailtu aika häikäilemättömästi mainoksissa ja näin poispäin. Et nytkin pyörii tämä yksi automainos TV:ssä, missä kaduille vilisee katutaidehahmot. Mutta se osoittaa toisaalta myöskin sen, että onko semmoinen pelko, että graffiti saa hyväksytyn leiman? Graffiti on siirtymässä valtavirtaan, sanotaan näin. Että ymmärretään sen potentiaali ja nähdään se muunakin kuin pelkästään töherryksenä. Ja nähdään, että se pystyy virkistämään ympäristöä ja kaupunkikuvaa. Ja se on hyvä suunta se. Niin, tämä on kuitenkin ollut pitkä tie myöskin Suomessa. Me ollaan täällä pikkuhiljaa niin kuin jälkijunassa tullaan. Keski-Euroopasta löytyy useampia maita, missä löytyy aika lailla paljonkin tämmöisiä luvallisia paikkoja oikein ihan keskellä kaupunkia ja kaupungin omia rakennuksia hyväksi käyttäen. Totta. Kyllä se pikkuhiljaa nousee täällä Suomessakin, että Helsingissähän nyt on erittäin, tai sanotaan Suur-Helsingin alueella on mahtava tilanne tällä hetkellä laillisten seinien suhteen, että siellähän kärsittiin nollatoleranssista vuosikymmeniä ja nollatoleranssin päättymisen jälkeisenä vuonna niin Suvilahden laillinen graffitiseinä sai vuoden kulttuuritekopalkinnon, että siinä sitä asenneilmapiirin muutosta sitten. Näin, ootko sä joutunut paljon piileksimään oman harrastuksesi taiteen kanssa? Enpä oikeastaan, että semmoinen kultainen keskitie on aina ollut se mun juttuni, että en tee graffitteja pahoittaakseni tieten tahtoen toisten mieltä, että semmoinen kultainen keskitie siinä, että kuinka sä oot myöskin, kun sä opiskelet yliopistossa, niin sulla on graffiti myöskin sillä puolella on aiheena. Joo. Sä oot gradua vääntämässä. Joo, se on aika täyspäivästä tällä hetkellä, että tuntuu, että lähipiiri ja tärkeillä ihmisillä on ehkä menossa vähän hermot jo pikkuhiljaa, kun sitä graffiti tunkee joka mutkasta. Tosiaan gradua kirjoittelemassa graffiti-maalareiden toiminnan motiiveista ja sitten vapaa-ajalla maalailen graffitteja. No nyt kun sulla on tuommoista tutkimusmateriaalia korvien välissä, niin toi sun motivaationi löytyy aika helposti, mutta kuinka paljon nämä motivaatiot vaihtelee eri artistien kohdalla? No siinähän se mun tutkimuksen teema sitten onkin. Just. Siitä on erittäin vähän tieteellisesti tutkittua tietoa, että
tämmöisillä perusteettomilla käsityksillä graffittimaalareista, heidän toiminnan motiiveista, niin niillähän on perusteltu just tätä aikaisemmin mainittua Helsingin nollatoleranssiakin ja nimitetty heidät automaattisesti narkkareiksi ja väkivaltaisiksi huligaaneiksi ja nyt sitten luodaan sitä tieteellistä tietoa, että todistetaan, että siinä on erittäin monennäköisiä ihmisiä erilaisista motiiveista toimimassa tässä graffittikulttuurissa. Mitkä on sellaiset ihan ensimmäiset kosketukset graffititaiteeseen sulla henkilökohtaisesti? Mieleenpainuvimman muiston varmaan tehnyt, kun aikaisemmin junnuna harrasti aktiivisesti futista ja ne oli nämä pelireissut Helsinkiin. Siinä oli maanteiden alikulkusillat ja melumuurit täynnä siihen aikaan Helsingin päässä, niin värikkäitä kuvia. Niitä sitten tuli niska kipeänä katteltua pelimatkat. Piti kummatkin kadun puolet saada katsottua. Et ne on varmaan ne aikaisimmat muistot. Mennen tullen riitti seurattavaa. Kyllä. Mites tuossa sanoitkin, että sä oot hyvin nuorena aloittanut itse maalaamisen, niin mistä niitä vaikutteita sä oot ottanut sitten? Onko tuolta pop-rock-maailmasta tai hip-hop-maailmasta sitten tullut vaikutteita myös? No, kun graffiti ja hip-hoppihan kytketään automaattisesti yhteen, vaikka asia ehkä näin olekaan, mutta sanotaan, että vaikka kirjaimin on tykästynytkin, kyllä niistä aina tietyllä tavalla heijastuu sitten se sen aikainen elämäntilanne ja tunnetilat, vähän niin kuin taiteessa yleensäkin, mutta se lukutaito graffittien suhteen ehkä suuremmalla yleisöllä voi olla vähän hakuses, mutta ehkä nyt näin laillisen seinän kautta saadaan nekin tarkemmin esille. Mitä sitten tämän seinän kanssa, kun niin kuin sanottiin tuossa noin, niin siellä on jo useampia kerroksia taidetta tehty. Miten sitten, jos tulee joku semmoinen helmi, joka pitäisi sitten säilyttää, niin onko se valokuvan tallentaminen, onko se ainoa mahdollisuus sitten? Kyllä, graffitti ei ole ikuista. Jos haluaa tehdä satoja vuosia kestävän taideteoksen, niin sitten on parempi ostaa ne kehykset ja viedä sinne vaatekomeroon taideteoksessa piiloon, mutta graffitti on julkista tilataidetta ja sitä putsotaan virallisten tahojen ja muiden tahojen puolelta ja sitten tämmöisillä laillisilla paikoilla niin se vaihtuvuushan on erittäin nopeata, kamera mukaan aina kun maalailemaan menee, ennakko-oletus ei saa olla se, että se siinä viikkoa kauempaa on. Niin, että äkkiä tulee toisenlaista taidetta. Tämä Turun graffitiseinä, joka nyt tänään virallisesti avataan, niin sä oot itsekin maininnut, että kaikki ovat tervetulleita, myöskin perheen pienimmät. Kyllä, sehän on vähän niin kuin sen seinän tarkoituskin eräältä osalta, että toisaalta luoda laillinen mahdollisuus harrastaa graffittia, että ei olisi ainut mahdollisuus tehdä pelkästään laittomasti. Ja sitten yksi odotus seinältä on, että tosiaan töiden taso nousisi, koska on mahdollisuus ja tilaa tehdä laillisesti ja ajan kanssa näitä. Ja sitten tietty opastaa myös nuoria, että on mahdollisuus muutakin kuin huppupäästä tuolla heiluu. Niin ei tarvitse katsoa kelloa eikä tarvitse olla niin sanottua kyttääjää siinä. Totta. ja totta kai se opastaa sit nuoriakin vähän visuaalisempaan suuntaan. Että sehän on jännittävää tuolla piileskellä yön pimeinä tunteina, mutta graffitti on erittäin monipuolinen taide että on myös mahdollisuus tehdä sitten visuaalisestikin hienoa ja sitten kun se on luvallista, niin se tarkoittaa sitä, että on myöskin aikaa käyttää siihen. Aivan. Ehkä se on valmiiksi suunniteltu, mutta niin sanottu viimeistely on sitten vähän eri luokkaa kuin se, että hop, kyttä tulee ja sitten mennään. Joo, no sanotaan, että tänä avajaispäivää toivotaan, että pakkane ei tule. Että kesällähän se on sitten mukavaa siinä joku musiikkivehje mukaan. Uskotko, että tuosta voisi tulla semmoinen nuorison kokoontumispaikka kenties? Kyllä, siinä on alan piireissä ollut aikamoisia grillibile-suunnitelmia jo ensi kesää varten. Se on erittäin hyvin otettu vastaan ja itse nyt on pikkuhiljaa kääntynyt siihenkin, että toivottavasti sinne tosiaan löytäisi näitä nuoriakin ihan ala-aste, yläaste ikäisiä, ketkä vasta ensimmäisiä kertoja kokeilee, että saisi sen laajan pohjan siihen. Niin ja siellä on siis mahdollisuus myöskin saada vähän neuvoja kokeneemmalta.
Joo, että tosiaan nuorisotoimen kanssa ollaan erittäin hyvässä yhteistyössä. Näitä avajaisiakin suunniteltu ja pientä pohdintaa on ollut Balance Outin kanssakin, että tehtäisiin tämmöisiä ohjattuja workshoppeja ensi kesäksi sinne, mutta se on suunnitelman tasolla, mutta katsotaan miten ensi kesä sitten muokkautuu. Niin, nuorisosihteeri Leena Aho kertoi, että he ovat niin kuin luoneet puitteet näille avajaisille ja te vastaatte ohjelmasta. Kyllä, eli sinne on 10 kunta maalaajaa, lähinnä paikallista turkulaista graffittimaalaajaa kutsuttu ja he siellä sitten virallisen puheosuuden jälkeen aloittelee maalauksen ja siinäpähän tuo. Tänään on tosiaan mielenkiintoinen tuo ilma. Pikkupakkasta on luvattu, ehkä vähän kevyttä lumisadetta, mutta siitä nyt ei varmaan suurta haittaa ole. Ei tosiaan, kunhan ei räntään iskaantuu, niin kaikki on hyvin. Mites tuossa kun nyt tämä saadaan virallisesti avattua, niin kuinka aktiivista uskot olevan tuon seinän käytön? Onko se, keskittyykö se sitten vaan viikonloppuihin vai onko siellä kenties mahdollisuus käydä bongaamassa taiteilijoita työnsä ääressä ihan viikollakin? Mä vastaan, että se tulee olemaan erittäin aktiivista. Näin sanoi Tatu Moisio. Minä kiitän, Tatu, sua vierailusta ja toivotan mainioita avajaisia ja totta kai sanotaanko hedelmällistä ja tuotannollista kevättä. Kiitos.